No niin, hei, mahtavaa tiistai-iltaa ja tervetuloa kaikille Zinzinon liiketoimintaesittelyyn. Mun nimi on Sanna Hakonen ja mä avaan tämän illan käymällä läpi Zinzinon tuotekonseptia ja samalla kerron vähän sen syyn, että miksi minä istun täällä tänään. Sen mun puheenvuoron jälkeen meille tulee bisneksestä kertomaan Manu Rekola ja illan sitten viimeistelee toi Rantasen Henkka pienellä koulutusosiolla. Mä jaan nyt tähän ruudun, niin päästään pidemmittä puheitta itse aiheeseen. Me haluamme kaikki voida hyvin, pysyä kunnossa, olla terveitä, mutta samaan aikaan terveyteen liittyvät ongelmat on kuitenkin yhä yleisimpiä. Nyt on aika kysyä, että miksi. Mun oma tarina menee tonne melkein 30 vuoden taakse. Eli mä sairastuin ensimmäisen kerran mun nivelistä alle 20-vuotiaana. Ja mä noin 15 vuotta, vähän vajaa 15 vuotta sitten, mä olin niin huonossa kunnossa, että kun multa otettiin erilaisia reumakokeita, multa ei silloin löydetty sillä hetkellä nivelreumaa, mutta reumalääkäri ei enää keksinyt mitään muuta, niin hän ehdotti, että nyt otetaan kovat reumalääkkeet käyttöön ja yritetään sillä saada sitä mun tulehdustilaa mun kehosta pois. Mä en tiedä, mikä silloin mun sisällä sytty, mutta mä lähdin googlettamaan ja etsimään, että onko mitään, mitä mä voisin itse tehdä, että mun ei tarvis ottaa niitä lääkkeitä käyttöön silloin, koska tuntui jotenkin hassulta, kun mulla ei edes ollut sitä virallista diagnoosia. Mä törmäsin silloin antioksidanttiklinikkaan ja siellä lääkäri Rauli Mäkelään, joka on 70-luvulta saakka tutkinut ravinnon ja nivelsairauksien yhteyttä. Mulla oli onni päästä hänen potilaakseen, koska se avasi mulle tavallaan ihan uuden maailman ja ymmärryksen siitä, että mikä valtava merkitys sillä ravinnolla ja ruoalla, mitä me syödään, niin on meidän kehon toiminnalle. Mä en ole päivääkään syönyt lääkkeitä ja mun kaikki reumaattiset oireet on pysyneet täysin kurissa sen ansiosta, että minkälainen mun ravitsemus on tänä päivänä. Ruoka olkoon lääkkeesi, tähän mäkin vahvasti uskon. No nyt jos me mietitään, että me mennään palataan ajassa pikkasen taaksepäin, niin ennen, sanotaan 50-60 vuotta sitten vielä, niin käytännössä se ruoka, mitä meidän ravinto, mitä me syötiin, niin se tuli niin kuin pellosta pöytään. Eli meillä oli ruokaa, mikä oli puhdasta. Siinä oli paljon vitamiineja, kivennäisaineita, kuituja. Ravintokuidut on tosi tärkeä asia. Ja siinä oli varsinkin näitä rasvoja, omega-6 ja omega-3 rasvahappoja niin kuin oikeassa suhteessa. No, tänä päivänä käytännössä kaikki ruoka, mitä me syödään, niin se on jollain lailla käsiteltyä, eli prosessoitua. Pahimmillaan se on tämmöistä ultraprosessoitua. Eli meidän täytyy saada tuotettua ruokaa, joka säilyy tuolla kaupan hyllyillä pitkään, maistuu hyvälle ja on semmoista mureeta. Tähän lisätään tosi paljon näihin prosessoituihin ruokiin erilaisia sokereita, ja niissä on nämä rasvat todella vääristyneessä suhteessa, eli niissä käytetään valtavan paljon erilaisia kasvirasvoja, eli nimenomaan näitä omega-6-lähteitä. Jos me palataan historiassa rajusti taaksepäin, niin ihmisen DNAssa näiden kahden välttämättömän rasvahapon, eli omega-6 ja 3 suhde toisiinsa on ollut 1:1. Tiede suosittelee, että meillä saisi olla niin kuin maksimissaan 3 kertaa enemmän tätä omega-6 rasvahappoa suhteessa omega-3. Omega-6 luontaisesti ylläpitää tulehdustilaa meidän kehossa ja omega-3 taas laskee sitä. No sinne 60-luvulle asti tämä on ollut kohtuu hyvä tämä tilanne, mutta tänä päivänä, kun me näitä testejä tehdään ja testataan sitä ihmisten rasvahappojen tasapainon tilaa, niin tämmöinen 15:1 alkaa olla ihan normaali. Pahin on oikeastaan se, että mitä nuorempia me testataan, niin tämä käyrä alkaa olla aika pystysuoraan ylöspäin, eli koko ajan nämä luvut alkaa olemaan vaan noususuhteessa. No mitä seurauksia tällä on, jos tässä on ihan valtava tämä epätasapaino? No oikeastaan tämä vaikuttaa ihan kaikkeen, koska tämä vaikuttaa niin vahvasti meidän solujen toimintaan ja ihminen koostuu biljoonista soluista. Sä oot saattanut huomata jotain, niin kuin mulla oli nämä niveloireet tosi pahat. Voi olla, että on heikentynyttä aivojen toimintaa, aivosumua. Voi olla, että iho on huonossa kunnossa, hiukset voi olla huonot.
Mutta se, miten se vaikuttaa niihin soluihin, niin se vaikuttaa nimenomaan tähän solukalvon pintaan. Eli se meidän solu koostuu näistä rasvahapoista, ja jos meillä on siellä ihan valtavan paljon liikaa tätä omega-6 rasvahappoa, niin tästä solun pinnasta tulee kivikova. Silloin sinne ei pääse ravintoaineet kunnolla imeytymään, mutta se pahempi ehkä vielä, että sieltä ei pääse myöskään ne kuona-aineet ulos. Kun me taas saadaan ne rasvahapot balanssiin, riittävästi sitä omega-3-rasvahappoa sinne solun pinnalle, niin tämä meidän niin kun solu alkaa ikään kuin hengittämään oikein, eli soluaineenvaihdunta toimii. Mistä sinä voisit tietää, että ootko sä tämmöisellä vaaravyöhykkeellä ja mikä se sun oma tilanne on, niin periaatteessa testaamatta, niin et oikeastaan välttämättä mistään. Ja tämä on nyt se, mikä herätti myös mun mielenkiinnon vuonna 2015, kun mulle Zinsino ensimmäisen kerran esiteltiin. Ja tämä on se, missä Zinsino on tällä hetkellä maailman numero yksi. Balance test on rasvahappotesti, eli se mittaa 11 sun kehon rasvahappoa, ja näitä on tehty nyt jo yli 1 300 000. Eli kenelläkään muulla maailmassa ei ole näin valtavaa dataa ihmisten rasvahapoista, mitä Zinsinolla on. Meillä on myös kaksi muuta testiä, eli me testataan ihmisten D-vitamiinitasoja. Se on varsinkin meille täällä Pohjoismaissa asuville tosi tosi tärkeää, koska me saadaan niin vähän auringonvaloa, eli meillä pitää saada sitä D-vitamiinia talviaikaan varsinkin niin purkista. Ja sitten tämä HbA1c-testi on meidän uusin testi, eli tämä on nyt jo, voisi sanoa, että semmoinen niin kuin sairauden diagnosointivälineenäkin käytetty, koska tämä kertoo sen, että onko sulla tai oletko sinä riskissä sairastua kakkostyypin diabetekseen, mikä nyt sitten on taas tämmöinen laajempi globaali pandemia. Eli tämä on tosi huolestuttavaa, miten paljon tämä on lisääntynyt. Ja tämmöinen kakkostyypin diabetes toimii myös porttisairauksina monille muille vakaville sairauksille. Nämä on siis kuivaveritestejä, laboratoriotestejä, jotka pystyy tekemään kotona. Analysoinnin näille testeille suorittaa PITAS AS-laboratorio, sijaitsee Oslon tiedepuistossa Norjassa, ja heillä on siis valtava määrä esimerkiksi huippuyliopistoja heidän asiakkaina, ja Zinsinokin on heille siis yksi asiakas. Tämä 1 300 000 testiä kertoo aika karua dataa. Eli nyt jos me mietitään, että mennään vaikka tuonne Pohjois-Amerikkaan, niin 99% niistä testeistä, mitä siellä on tehty, niin ihminen ei pääse siinä ensimmäisessä testissä sinne tieteen määrittämään terveeseen, eli sen 3:1 tai sen alapuolelle. Tämä on helppo ja sanotaan tämmöinen niin kuin myös siinä mielessä turvallinen tapa tehdä tämä meidän testi, koska meillä on myös tässä rahat takaisin takuu. Eli kun sä teet tämän testin, tilaat tällaisen testillisen tämän tuotepaketin, niin jos siinä sun ykköstestissä se testin arvo on sen 3:1 tai alle, niin sä saat halutessasi rahat takaisin, koska silloin se ruoka, ne rasvat, mitä sä syöt, niin ne on optimaalisessa suhteessa, etkä sä tarvii silloin meidän tuotetta. Ja me seurataan tätä meidän tavallaan niin kuin testin kehitystä niin, että me tehdään aina se ykköstesti ja sitten me tehdään myös se seurantatesti, jotta me oikeasti nähdään, että miten se tilanne siellä sun kehossa muuttuu. 120 päivää on se aika, kun veren punasolut uusiutuu, eli se kakkostesti tehdään sitten aikaisintaan 4 kuukauden kuluttua. Meillä on vankka tieteellinen neuvottelukunta täällä meidän tuotteiden kehityksen taustalla. Näistä ehkä ykköshenkilönä Dr. Paul Clayton, joka on yksi maailman johtavia farmakologian professoreita. Ja se, mikä on myös huikeaa, on se, että meillä on täysin oma tuotanto, tutkimus ja tuotekehitys, eli laadusta ei tingitä tippaakaan. No Balance Oil, eli tämä omega-tuote, ei ole pelkkä kalaöljy. Eli se on paljon enemmän, ja niin kuin tässäkin lukee, niin tämä on oikeastaan mullistanut omega-3-alan. Eli kun tässä on kyse enemmänkin näistä polyfenoleista. Eli kun kala ja kalasta puristetaan se kalaöljy, niin siitä tuhoutuu ne erittäin tärkeät polyfenolit, jotka suojaa sitä kalaa, että se ei lähde härskiintymään. Ja nyt Balance Oiliin on laitettu tätä kalaöljyä, mutta sen lisäksi erittäin vahvaa oliiviöljyä, jossa on luontaisesti vastaavanlaiset polyfenolit kuin siinä kalassa.
Eli käytännössä yhdistämällä nämä kaksi tuotetta, niin me saadaan sellainen omega-tuote, joka on niin lähellä niin kuin sitä aitoa kalaa, kun vaan olla ja voi. Tämä on myös testattu labraolosuhteissa, eli tämmöinen tavallinen grilliöljy lähtee härskiintymään ja hapettumaan jo 5 tunnin kuluessa, kun Balance Oil kestää sen 35 tuntia. Eli pääsee oikeasti imeytymään sinne joka ikiseen soluun. Balance Oil sisältää lisäksi myös T3-vitamiinia, ja se mikä tässä on todella hyvä juttu on se, että tämä annostellaan painon ja iän mukaan, eli silloin joka ikinen saa varmasti sen oikean annoksen. Ja lapsille itse asiassa alle 12-vuotiaille se onkin pikkasen korkeampi se määrä per painokilo, mitä omegoita pitäisi syödä. Mä tässä vaiheessa nostan täältä esille yhden tämmöisen sertifikaatin, eli tämä Informed Sport-leima. Tämä on nimittäin huipputärkeä asia, eli silloin kun tällainen leima löytyy jostain lisäravinteesta, niin sä voit olla varma siitä, että se tuote on täysin turvallinen myös huippu- ja ammattiurheilijoille käyttää. Balance Oilista löytyy muutama eri versio, eli löytyy toi perus Balance Oil ja sitten tämä premium-versio, missä on vielä vahvempi, tämä oliiviöljy. Löytyy kapselimuotoinen. Tämä on äärimmäisen kätevä ottaa reissuun mukaan, mutta toki myös heille, jotka ei tuosta öljyn koostumuksesta tykkää, niin tämä kapseli on todella hyvä. Sitten löytyy Aqua X. Tämä liukenee tai sekoittuu nesteeseen, eli voidaan sekoittaa veteen tai vaikka mehuun. Ja sitten löytyy toki myös vegaaninen patentoitu versio. Meidän tuotteet valmistetaan erittäin huolellisesti korkeimpien laatuvaatimusten mukaan, ja tässä löytyy iso pino sertifikaatteja, jotka sen todistaa. Ketkä hyötyy balanssiöljystä ja siitä, että ne rasvahapot on tasapainosta, niin itse asiassa ihan kaikki. Ja mä sanoisin, että kaikkein tärkeintä on vielä raskaana olevilla naisilla, koska sen sikiön kehityksen, esimerkiksi aivojen kehitykselle, on ihan valtavan tärkeää, että saa riittävän määrän niitä oikeita omega-3 rasvahappoja. Meillä on myös 18 EFSAn, eli Euroopan elintarviketurvallisuusviraston hyväksymää virallista terveysväittämää, mitä me voidaan tästä meidän tuotteesta käyttää. Ja täältä nyt pakko nostaa nämä kolme tärkeintä, eli vaikuttaa normaaliin aivojen toimintaan, normaaliin sydämen toimintaan sekä normaaliin immuunijärjestelmän toimintaan, eli supertärkeitä asioita kaikki. 95% asiakkaista, jotka on käyttäneet balansöljyä sen noin 4 kuukautta ja tehneet sen kakkostestin, niin pääsee siihen tavallaan tieteen määrittämään hyvään rajaan, eli sinne 3:1 tai sen alle. Tämä rasvahappojen tasapaino on niin kuin ykköstärkeä asia, kun me lähdetään hakemaan sitä meidän kehoa semmoiseen optimaaliseen toimivaan tilaan. Mutta Sinsen on kehittänyt huikean tämmöisen terveysprotokollan, health-protokollan, johon sitten tämän balansöljyn lisäksi liittyy pari muuta tuotetta. Ensimmäinen niistä Zinobiotic-kuituseos. Ja nyt jos me mietitään, että miten valtavasti meillä on erilaiset suolistohaasteet lisääntynyt, niin yksi iso ongelma on se, että me ei saada enää meidän ruokavaliosta riittävästi siis hyviä prebioottisia ravintokuituja. Eli meille puhutaan paljon maitohappobakteereista ja niistä probiooteista, mutta kun ne meidän suolistobakteerit tarvii ruokaa, ja nämä prebioottiset kuidut on niiden bakteerien ruokaa. Tämä on aivan loistava, tämä on hyvin hienojakoinen seos, eli helppo sekoittaa vaikka veteenkin, maistuu semmoiselle miedolle kauralle, mutta voidaan vaikka laittaa smoothien tai puuron sekaan. Ja sitten yksi ehkä mun lempituote, Extend. Tämä on huikea kombo. Tässä on 23 välttämätöntä vitamiinia ja kivennäisaineita tai kivennäisainetta. Sen lisäksi tässä on myös fytoravinteet ja yksi äärimmäisen tärkeä ainesosa, eli 1,3-1,6 beta-glukaaneja, jotka saadaan leivontahiivasta. Ja nämä on oikein semmoinen niin kuin meidän immuunipuolustuksen tehoase. Nämä kolme tuotetta yhteensä. Sinsin on terveysprotokolla, noin 3,5 € päivässä, eli aivan huikea paketti. Jos halutaan nostaa tämä vielä tällaiselle niin sanotulle premium-tasolle, niin lisätään tähän Viva Plus-tuote. Eli Viva on sahramipohjainen, sahramista uutettu tämmöinen afron uute,
jos sulla on mitä tahansa haasteita unen kanssa, stressin kanssa, keskittymiskyvyn kanssa, niin tässä on tuote, mitä kannattaa aivan ehdottomasti testata. Ja hyvä muuten huomioida, että kaikissa näissä meidän tuotteissa, missä on tämä plus-merkki täällä perässä, niin tarkoittaa sitä, että nämä on täysin luontaisia, eli luonnonmukaisia, ei sisällä mitään synteettisiä ainesosia. Tässä on tämmöinen lyhyt läpileikkaus meidän kaikkiin tuotteisiin, eli jos kirjautuu meidän verkkosivuille, niin sieltä pääsee tosi hyvin tutustumaan siis, mitä eri tuotteet meiltä löytyy. Tämmöinen aika pieni tuoteperhe, mutta äärimmäisen toimiva. Nyt mä haluan vielä nostaa tähän ennen kuin mun puheenvuoro päättyy, niin mä haluan nostaa yhden tuotteen tähän esille siitä syystä, että meillä on ihan huikea kampanja asiakkaille. Eli nyt 17.4. asti, niin kaikkiin meidän Premier ja näihin prepaid-kitteihin niin tulee kaupan päälle tämä Skin Serum. Sen arvo on 116 €. Tämä on ihan uskomaton tuote, koska tämä on sellainen, voisi sanoa, niin kuin jokaisen perheen vakiotuote, käy vauvasta vaariin. Nyt varsinkin, kun meillä alkaa nämä aurinkoiset kelit, niin voi tulla vähän tämmöistä auringon polttamaakin. Tämä on todella tehokas ihon uudistaja ja korjaaja. Eli silloin, jos on mitä tahansa niin kuin ihovaurioita, niin siihen aivan loistava. Eli kysykää ehdottomasti siltä henkilöltä, joka teidät kutsui tänään kuuntelemaan, että miten tekin pääsisitte hyötymään tästä huikeasta asiakaskamppiksesta. Vielä tähän loppuun. Niin kuin tuossa jo aikaisemmin kerroin, on aika huikeeta, että meidän tuotteilla lähestulkoon kaikilla on jo toi Informed Sport-leima. Meillä on nimittäin aivan valtava määrä, siis huippuammattilaisia urheilijoita, jotka käyttää meidän tuotteita, toimii Zinzin on tällaisena brand-ambassadorina, eli ovat saaneet niin hyviä hyötyjä omalla urallaan meidän tuotteista, että haluavat sitten olla myös näitä esittelemässä. Mutta hei, nyt mä annan puheenvuoron Manulle, ja Manu pääsee nyt läpikäymään teidän kanssa tätä bisnestä. Enkä oikeastaan tiedä, että voisiko olla parempaa henkilöä tästä bisneksestä kertomaan, koska Manulla on siis yli 20 vuoden kokemus suoramyyntialasta, ja hän on tehnyt 10 vuotta Zinzinoa jo päätyäkseen. Eli Manu, the stage is yours. Kiitos paljon, Sanna. Mahtava tuoteesittely. Se on kyllä ilo kuunnella ja myös katsella. Kiitos siitä. Joo, pitkään on tehty alaa, ja mulle tämä on oikeastaan ollut semmoinen aika elämänmuuttava ala. Ensimmäiset 9 vuotta tuli harjoiteltua eri firmojen kanssa, ja tavallaan niin kun se oli aikakautta, jolloin yritti löytää sen kodin, mikä olisi tällä toimialalla se paras mahdollinen yhtiö. Zinzino tuli vastaan itse asiassa 2005 jo, silloin mitä perustettiin. Mä en ollut silloin valmis hyppää firman kanssa tekemisiin, koska mä olin perustamassa omaa suoramyyntiyhtiöä. Mutta sitten 2011 oli aika löytää jotain muuta. Ja tämä tuli sattumaan silloin mun eteen. Vanha firma oli mennyt nurin. Mulla oli aika iso taloudelliset haasteet niskassa. Paljon velkaa jäänyt siitä. Pieni perhe. Mä olin vienyt vaimon just vihille. Hän oli raskaana ja oli saanut vielä sellaisen bonuslapsen. Eli meillä oli 4 hengen perhe. Ja mä olin käytännössä tuloton. Ja ei ollut oikeastaan kyllä mitään suunnitelmaa, mitä mä tulin tekemään. Oli aika vaikeaa aika taloudellisesti ja se tietysti vaikuttaa myös henkiseen puoleen. Ja näin. Mutta Zinzino, se tuli vastaan silloin. Ja vaikkei niin kuin sormiin napsauttamalla, kun lähti partneriksi, niin kaikki velat muuttunut saataviksi ja niin päin pois, niin tuli se valo tunnelin päähän. Että vitsi, tässä on työkalu, jolla mä pystyn saamaan itteni siihen nollatilanteeseen niin kuin nenän vedenpinnan yläpuolelle ja sit siitä rakentamaan unelmia yhdessä perheen kanssa. Ja mulle tämä oli niin kuin paras mahdollinen ratkaisu ja työkalu. Ja mä olisin taas rakastunut siihen, että mä voin antaa tätä samaa mahdollisuutta eteenpäin, koska maailmassa on hirveä määrä. Mulla on tuttava piiris, varmaan jokaisella meillä paljon ihmisiä, jotka kamppailee talouden kanssa. Niille ei ole sitä suuntaa löytynyt. Ja voi olla esimerkiksi hyvä taloustilanne, mutta ei ole vaan keksinyt, mikä olisi semmoista kivaa tekemistä, merkityksellistä ja niin päin pois. Mistä oikeasti pystyt rakentamaan se tulevaisuuden, vaurauden, taloudellisen turvan.
ehkä paremman eläkkeen ja niin päin pois. Meillä on jokaiselle annettavaa ja mä saan joka aamu, kun mä herään, niin mulla on semmoinen fiilis, niin kuin supersiisti fiilis, että mä pystyn edustamaan tällä firmaa, joka pystyy olemaan monelle samanlainen työkalu kuin itsellä. Mutta joo, tosi hyvä alku tällä hetkellä, mutta nyt ne tietysti ne parhaimmat vuodet on tulevaisuudessa ja me käydään nyt läpi sitä tarkemmin. Ja mutta se tärkein asia mun mielestä kaikessa toiminnassa se, että mikä on se sun iso why, mitä sä haluat saavuttaa, koska se, sä vet vaikka läpi harmaan kiven silloin, kun sä tiedät miksi sä teet. Ja käydään läpi tätä lyhyesti. Eli ensinnäkin Zinzin on kansainvälinen firma. Silloin kun itse aloitin, toimi pelkästään pohjoismaisia ja taisi olla Eesti avattuna. Ja nykyään toimitetaan tuotteet yli 100 maahan. Yli 40 markkinaa on täysin avattu. Pörssilistattu Nasdaq First Northissa, eli pörssilistattu yhtiö tietysti oli mulle tärkeä. Ensinnäkin sä voit omistaa yhtiö, nauttia siitä kasvusta myös sijoittajana, mutta sitten myös kaikki yhtiötiedottaminen ja raportointi on läpinäkyvää ja ajantasaista ja lainmukaista säännöllistä. Kenenkään ei tarvitse spekuloida, miten yhtiö menee. Meillä oli viime vuonna yli 20% kasvu. Tämä firma on kasvanut yli 18 vuotta peräjälkeen koko sen perustamisestaan lähtöisin olevan ajan joka vuosi. Ja tämä on täysin poikkeuksellista. Silloin se kertoo, että jotain tehdään yhtiössä todella oikein. Tämä on ehkä niin kuin mulle se kaikista tärkein dia, jos näin voi sanoa, koska tämä selittää sen trendin, missä me ollaan mukana. Siirtyminen arvauksiin pohjautuvasta ravitsemuksesta testipohjaiseen ravitsemukseen. Tämä pitäisi olla päivänselvää, mutta se ei ole vielä, ja meillä avautuu siinä loistavat markkinat. Ajatellaan pelkästään tätä omega-puolta, mistä Sanna puhuu. 500 000 ihmistä käyttää jotain omega-ravintolisia. Niillä on niin kuin yhtenäistä se, että ne ihmiset ei tiedä, ja mä kuulun itse tähän porukkaan kanssa. Mulla on ollut paljon pahoja uniongelmia aikaisemmin, ja mä löysin omegoista apua. Mutta en mä tiennyt, mikä mun rasvahappotuote on. Sen lisäksi ihmiset ei tiedä, miten se tuore toimii. Jotkut voi saada jotain mahtavia kokemuksia, tuntemuksia, loistavaa, mutta suurin osa välttämättä ei. Ja ainakaan ei saa sitä mustaa valkoista, että onko tässä tuotteesta ollut hyötyä. Pelkästään tuosta porukasta Suomessa on noin 20% väestöstä käyttää jotain omegoita. Pelkästään heidät pitäisi testata, koska et tietää, meneekö rahat hukkaan vai hyötykäyttöön. Mutta sitten lisäksi se passiivisempi väestö, mitä on moninkertainen määrä, jotka ei ole ottanut vielä sitä askelta esimerkiksi omegoiden maailmaan, niin tämä testipohjaisuus on ihan törkeästi juttu. Eli ihmiset haluaa tietää A, tarviiko ne jotain, ja B, onko sillä tuotteella vaikutusta. Ja me ollaan nyt tämän trendin alussa, mutta me ollaan johtavia globaalisti tässä. Meillä on todella hyvä asema tällä hetkellä, niin kuin Sanna sanoi, yli 1,3 miljoonaa testiä datapankissa, ja se data on se, mikä tutkijoita, lääkäreitä kaikki kiinnostaa, ja myös tietysti tuo uskottavuutta niin kuin asiakkaille. Täällä edelläkävijät ja varhainen enemmistö on tulossa tulevina vuosina, ja siinä on mukava olla oikeissa asemissa, kun iso massa hyppää tähän testipohjaisen ravitsemuksen kelkkaan. Ja tavoite on, että 2050 meillä on 1 miljardi testiä tehty ja 100 miljoonaa asiakasta. Tällä hetkellä on 500 000 asiakasta. Eli tavallaan jos ajattelet, niin 200 kertaistuminen on se tavoite, mikä on aika sairaan upea juttu. Mutta se kaikista tärkein kysymys. Miksi sinä, mitä sinä haluat? Mitä sulta puuttuu? Meidän slogan on Inspire Change in Life, eli inspiroidaan ihmisiä elämänmuutokseen. Mutta mitä muutosta sä haluat omaa elämään? Se on se kaikista tärkein asia. Ja ennen kaikkea se, että kun sä tiedät, millä muutoksen sä haluat, niin onko sulla joku työkalu siihen muutoksen tekemiseen? Haluatko sä elää onnellisemmin? No, me ollaan maailman onnellisin kansa. Meidän pitäisi olla maailman onnellisimpia nyt sitten. Oletko? Ollaanko? Ei välttämättä kaikilta osin. Onko terveys se sun juttu? Onko parempi talous se sun juttu? Onko se, että sä haluat paremman elannon sun perheelle, ehkä asuu kivammin, sulla voi olla ehkä joku, olisi kivampi liikkumisväline, olisi kivampi. Onko uudet ystävät, ystävyyssuhteet tärkeä, ura, jolla on merkitys, matkustaminen kenties. Tai onko se, minkälaiseksi sä haluat kasvaa. Haluat jättää ehkä jonkinnäköistä perintöä, tehdä hyväntekeväisyyttä. Mun mielestä se kaikista tärkein asia itselleni on ollut se, että hyvin paljon opiskelemiseen ja tavallaan itsensä päivittämiseen keskittyvä koko tämä liiketoimintamalli, niin se on auttanut mua kehittymään ihmisenä, jolloin
niin kuin on helpompi saavuttaa ihan mitä tahansa elämässä haluaa. Mutta se kaikki lähtee siitä, että me pystytään itse olemaan se parempi versio itsestämme. Ja sitä tämä niin kuin toimiala mun mielestä on ehkä meidän tärkeimpiä tuotteita se, että me pystytään ihmisenä päivittämään itsemme seuraavaksi versioksi. Mutta okei, miten tämä käytännössä liiketoiminnan rakentaminen lähtee käyntiin? Ensimmäisenä me valitaan joku partnerkitti, eli tuotepaketti, jossa on tuotteita, me päästään kokeilemaan niitä, meillä on tuotteita, näytetuotteita asiakkaille, me päästään itse ja perheenä tutustumaan. Ultimate Partnerkit on suosituin meidän tuotepaketti. Tässä on yli 3000 euron tuotteet, reilu 1000 eurolla. Me lähes kaikkiin firman tuotteita ja näitä balanssitestejäkin 10 kappalet. Pelkästään näiden hinta jo yli tämän paketin. Ja eli tässä on iso alennus. Me saadaan kolmasosa siitä OVH-hinnasta. Sen lisäksi tämän voi sitä rahoituksella muutamalla 10,6, eli ei tarvitse tietenkään löytää omalta pankkitililtä. Ja mun mielestä loistava syy aloittaa liiketoiminta ja tavallaan taloudellisen älykkyyden opetteleminen on se, että jollei sinut löydy sellaista rahaa pankkitilille, niin siihen on syynsä. Eli silloin ei välttämättä ole tehty oikeita asioita. Ja tässä on myös tämmöinen rahat takaisin kampanja tai hyvitys tässä Ultimate Kitissä. Eli kun vuoden aikana, vuoden päästä aloituksesta on 25 asiakastilaus tehtynä ja aktiivisena, niin silloin saa firma palauttaa koko tämän sijoitetun summan takaisin, tai sitten saa halutessaan kaksi tämmöistä uutta starttikittiä, missä on sitten yli 6000 euron tuotteet. Mutta tämä on upea juttu, koska silloin voi aika hyvin laskea riskiä, että okei, jos mä teen 25 asiakasta vuoteen, niin okei, mä oon saanut niistä palkkiot, ja katsotaan niitä kohtaa, ja mä saan lisäksi tuon aloituspääoman takaisin. Tämä on täysin poikkeuksellista tällä alalla, että mun tietääkseni yksikään suoramyyntiyhtiö ei tällaista niin kuin ohjelmaa tehnyt. Ja että saa niin kuin aloituskustannukset takaisin. Mutta aivan loistava tämmöinen lisäetu. Kakkosteppi, me lisätään meidän tämmöisen kuukausitilaus, jossa tulee öljy kerran kuussa, ja me saadaan lisäksi tämmöinen digitaalinen opiskelupaketti käyttöön, ja sitten joka neljäs kuukausi meillä tulee yksi testi vielä lisäksi, eli me saadaan 3 testiä vuodessa, jota me voidaan käyttää itsellemme tai tietysti markkinointiin ja muuhun. Tämän paketin arvo on 79 euroa kuukaudessa. Mutta siisti juttu on se, että meidän ei tarvitse koskaan maksaa omista tuotteista mitään, eikä meidän asiakkaidenkaan tarvitse halutessaan. Meillä on tämmöinen Cinsino for Free-systeemi, eli meidän asiakkaat saa, ja me partnerit pystytään saamaan ilmaisia tuotteita. Asiakkaat se toimii niin, että kun ne tekee, kun heidän kauttaan tulee 4 tuotesuositusta, joiden yhteisarvo on 4 kertaa suurempi kuin se oma tilauksen arvo, niin asiakas saa ilmaiset tuotteet pelkästään postikulujen hinnalla. Ja meillä partnereilla on sama systeemi, hiukan sama mahdollisuus hiukan eri systeemillä, mutta me pystytään saamaan niin monta tuotetta ilmaiseksi kuin me halutaan puhtaasti sillä asiakashankinnalla. Tämä on tosi upea juttu, koska meidän asiakkaat tykkää suositella meitä, totta kai sen takia, että tuotteet on hyvät, ja jos asiakas kokee, huomaa jotain positiivisia muutoksia omassa kehossa ja olemisessa, tai testitulokset on hyvät, niin on helppo suositella eteenpäin. Mutta se toinen hyöty asiakkaalla on se, että pystyy saamaan ilmaisia tilauksia ja ilmaisia tuotteita. Ja me saadaan kaikista niistä asiakkaista ja asiakkaistakin sitten palkkioita. Palkkiojärjestelmä pääsee kiinni 2 tapaa, eli oma asiakashankinta, kaikki ihmiset, jotka ostaa sun kautta, ottaa tuotteita, sä saat suoraan myyntipalkkion niistä ja se jatkuvan tuloa heidän koko asiakashistorian ajan. Ja sitten toinen tapa, mistä, niin kuin mä sanoin alkuun, mistä mä tykkään tosi paljon, on se, että pystytään auttamaan muita ihmisiä saavuttamaan niitä heidän unelmia. Joillekin se on lisätulo, joillekin se on totaalinen muutos omaa elämänsä, joillekin se on, että haluaa olla vapaa-yrittäjä, jotkut haluaa. No, mitä kaikki ihmiset haluaa. Ja 50% liikevaihdosta noin firma laittaa ulos palkkioihin, eli aika ison osan. Asiakashankintapalkkiot lähtee 10%, ne kasvaa sen asiakastilausten määrän mukaan 30%, se on se maksimimyyntiprovisio. Ja täällä alhaalla näkyy sitten, mitä ne asiakashankintatasot tuottaa vuodessa, mutta jos mä heitän esimerkkinä, että A-tiimi, mihin me pyritään auttaa kaikki partnereja mahdollisimman nopeasti, niin 20% on myyntiprovikka, eli aina kun tulee uusi asiakas, 20% aloituspaketista, ja sitten se on noin 1800 euroa tai 150 euroa kuussa, plus sitten muutama ilmainen tuote kuuluu myös tuohon.
päälle. Ja no 150 euroa ei välttämättä kenenkään maailmaa muuta radikaalisti, mutta tällä hetkellä, kun me eletään tosi monella firmalla ja taloudessa henkilökohtaisesti ihmisillä on tiukkaa, jokainen euro lisää helpottaa sitä tilannetta. 50 tilausta, tämä rupeaa olemaan jo 300 euroa kuussa, top team 100, tämä tulee 10 000 euron tämmöinen one-time bonus siihen vielä päälle, ja parisalla asiakkailla, Suomessakin on, jo tulee noin 20 000 euroa, ja jokainen 100 asiakas tuottaa 500 euroa lisää tämä kuukausipalkkio. Eli vaikka tämä asiakashankintapuoli itsessään on enemmänkin sinne lisätulovaihtoehto, niin täällä pystyy päästä todella merkittäviin tuloihin. Mulla on tiimissä yksi nainen, joka on tehnyt yli 400 asiakasta, ja siinä rupesi olemaan sitten jo aika hyvä palkka, puhtaasti jatkuva automatisoidut tulo. Mä itse kumminkin tykkään tästä, että tätä voi nopeasti skaalata, eli kasvattaa sillä, että rakentaa tiimi, jossa on samanlainen älkäsi ihmisiä, joilla on omat unelmat, me tehdään kumminkin samojen tuotteiden saman yhtiön kanssa töitä, ja se kaikki pystyy kerryttämään tosi ison potin yhdessä tehden. Ja nyt mä näytän siitä lyhyen esimerkin ennen Henkan koulutusta. Eli meillä on tämmöinen 120 päivän, 4 kuukauden fast start-suunnitelma, aivan nerokas systeemi. Kuka tahansa pystyy, olisi mun mielestä millainen elämäntilanne tahansa, kuinka kiireinen tahansa, niin noudattamaan tätä, koska tämä vaatii vain muutaman tunnin viikosta. Pahoittelut, mä olen samalla lapsen liikkana tässä, niin tuli tämä hoidettava. Eli tässä on Louna, mun assistentti, niin hän tuli tähän mukaan. Mutta joo, ensimmäinen steppi, tehdään 4 jatkotilausasiakasta. Esimerkiksi se voi olla näitä öljyjä, voi olla, että yksi ihminen ostaa 4 tuotetta, 4 ihmistä ostaa 1 tuotteen. Tässä on muuten esimerkki tytöstä, joka on käyttänyt meidän Balance Oilia itse asiassa 6 kuukautisesta lähtien. Aikamoinen fani. Ekat 4 asiakasta tuottaa 100 euroa plus sitten se myyntiprovisio päälle. Eli tässä huomataan, että okei, homma lähti liikenteeseen, mä olen ansainnut ensimmäiset provisiot. Tämä voi olla vaikka isä, äiti, sisko, veli, ihan lähipiiristä tai paras kaveri, miten ikinä. Kakkosteppi, me rakennetaan 2 hengen tiimi. Eli osa ihmisistä sanoo, että ei, mä haluan ehdottomasti noin tuotteet, ja osa ihmisistä sanoo, että ei, vitsi, mua kiinnostaa tuon liiketoiminta, mä haluan lisää tuloa, mä haluan sitä tätä. Täällä on 2 partneria, jotka on aloittanut sun tiimissä, ja sä saat 400 euroa siitä, että ne on aloittanut sun tiimissä ja ostanut sen saman Ultimate-kitin, jonka sä ostit. Eli nyt se tiimikin on lähtenyt liikenteeseen. 3. steppi, me autetaan näitä 2 partneria tekemään ne heidän 2 ekat partnerit. Tässä on aika iso bonus päällä nyt. Tämä on normaalisti 400 euroa ja tämä on nyt 1200 euroa, eli tässä on 800 euroa päällä. Tämä ekstra bonus on huhtikuun loppuun saakka. Mutta täällä on aika huikea oloinen tiimi. Nämä pari ihmistä voi olla tuttuja, mutta nämä on sitten tuttuja. Mikä on aika mielenkiintoista. Ketä he tuntee, mistä päin maailmaa, niin ei me tiedetä. Se selviää ainoastaan, kun me lähdetään sille matkalle. Ja se tässä tekee superkiahtovaa. 4. steppi. 4 kuukauden aikana tavoite on nostaa se oma asiakasmäärä 10. Eli 4 meillä oli jo. Ja sitten me tehdään 6 lisää. Niin se on tämmöinen X-tiimi. Sitten saadaan 150 euroa. Ja jos me ynnätään nämä kaikki fast startti bonukset, mitä tämän 4 kuukauden aikana pystyy saamaan. Ja tämä voi tietysti tehdä vaikka 2 viikossa tai kuukausi, ei näitä 4 kuukautta käyttää. On yhteensä, mä en nyt kaikki mene näitä, mistä ne tulee, mutta tämä on 2500 euroa, ja näihin kaikkiin palkkioihin niin tulee alvit päälle vielä. Niin tämä on todella hyvä startti, koska sun oma yritystoiminta on käytännössä plussan puolella. Sun omat tuotteet on maksettu, sulla on plussan puolella, ja tämä on täysin poikkeuksellista, me verrataan mihin tahansa toimialaan, koska suurin osa firmoista kamppailee aika lailla ensimmäiset vuodet, ja 80% firmoista kaatuu joka 5 vuoden aikana, ja yleensä sen takia, että rahat loppuu kesken. Eli sä olet päässyt tällaisella tasolla kuin Silver, sulla on tämmöinen tiimi, ja tämä Silveri, tämän monistaminen, tämän tason monistaminen, eli auttaminen ihmisiä samaan tilanteeseen, se on tämän koko homman idea. Eli me autetaan mahdollisimman montaa ihmistä tekemään noi stepit, ja sitten lähtee se hauskuus. Ja nämä on ne kivat kalvot, mitä aina siisti näyttää. Autetaan 4 ihmistä, ei ole mitään väliä missä aikajänteellä, tuo Silver-tasolle, niin siellä on 4 kertaa suurempi liikevaihto, 4 kertaa suurempi asiakasmassa siellä sun tiimissä. Tämmöinen executive tienaa noin 800 euroa kuukaudessa, eli noin 10 000 euroa vuodessa, mikä on kenelle tahansa aivan sairaan merkittävä tulo.
Ei välttämättä mahdollista tietenkään sitä, että Suomen kaltaisessa maassa eletään chinsinomaisesti vielä pelkästään, mutta mieti 800 euroa sen päälle, mitä tällä hetkellä ansaat, että mihin kaikkeen se voisi laittaa, mihin se vaikuttaa omassa ja perheen elämässä, niin se on aika upea tilanne. Mutta ei se tähän jää, koska täällä rupeaa nälkäisiä ihmisiä, suurin osa niistä tietysti tuntemattomia meille ennestään, mutta me tutustutaan tuohon porukkaan ja se on myös hauska juttu. Mennään steppi eteenpäin. Siellä on joku päivä, vaikka tästä puoli vuotta eteenpäin, vuosi eteenpäin, neljä tämmöistä eksekutiivitason partneria. Sun oma titteli on Diamondi. Sulla on neljä kertaa isompi asiakasmassa, neljä kertaa, tai itse asiassa vähän enemmänkin isommat tulot. Diamondin tulot alkaa 4000 euroa kuukaudessa. Ja tämä on monelle, tai tämä oli mulle sellainen vapaudu oravan pyörästä kortti, koska kun mulla oli vanha firma mennyt nurin, mä olin joutunut ottaa sellaisen myyntityön, josta mä en todellakaan tykännyt, joka enemmänkin kuormitti mua kuin toimintaan. Mä tein sitä pelkästään sen takia, että mä pystyin maksamaan laskuja siinä vaikeassa tilanteessa. Ja mun niin kuin oikeastaan yksi tärkeimpi tavoitteita, tai sanotaan tämmöisiä niin kuin houkuttelevimpia tavoitteita, oli se, että mä saavutetaan Diamond-tason, pääsee 4-5 tuhannen euron kuukausilaskutukseen, ja mä voin jättää sen vanhan myyntityön pois, ja olla vapaa yrittäjä. Ja tämän pystyy tekemään kuka tahansa ihminen 6-12 kuukauden aikana, kun tekee vaan töitä. Ja se pystyy kaiken tekemään normaali työn, normaali perhe-elämän, arjen, harrastusten lomassa, kun vaan priorisoi. Okei, tämä on monelle semmoinen ymmärrettävä, mutta sit, mitä tämän jälkeen tapahtuu? Mitä tämän yläpuolella on? Seuraava taso tässä esimerkiksi on, kun me autetaan 4 ihmistä Diamondiksi. Eli 4 ihmistä tuttava piiristä tai tuttu on saavuttanut tämän Diamond-tason. Sulle palkinto siitä, että sä oot nelinkertaistanut jälleen kerran ton tiimin liikevaihdon, se, että sä oot Crown-tasolla, ja tää alkaa olla 150 000 euroa vuodessa tämmönen tulo, 12 000 euroa kuukaudessa. Monelle toi ehkä Diamond-tulo saattaa olla helppo ajatella, mutta sitten puhutaan 12 000 kuussa, niin wow, se rupeaa olemaan aika iso. Mutta tiedätkö, meillä on hirveä määrä ihmisiä saavuttanut näitä tasoja ja korkeampiakin. Niin kuin sellaisia ihmisiä, jotka ei todellakaan uskonut alkuun, että se voi olla mahdollista. Monet on ehkä saattanut lähteä tekemään ihan vaan muutama 100 euroa kuukauden lisätuloja. Mutta tämä on piste siinä, missä kaikki muukin. Mitä suurempi asiakasmassa, sitä isompi se liikevaihto on, sitä isompi on se oma, korkeampi on se oma taso ja sen mukainen tulo myös. Eli eihän se Crown ottaisi edes puolessa välissä näitä rappusia, joilla siis Chinsinon partnereita on. Joka ikisellä rappusella globaalisti ympäri maailmaa. Ihan normaali ihmisiä. Ne on vaan ehtinyt tekemään näitä Chinsinoa vähän kauemmin. Joillakin saattaa olla toimialat kokemus, mutta ei silloin merkitystä, koska suurin osa, jotka Chinsinoakin lähtenyt tekemään, niin tämä on ensimmäinen suoramyyntiyhtiö heille. Ajatus on kaikki kaikessa. Nyt on semmoinen mielenkiintoinen tilanne, että meillä on 500 000 asiakasta. Meidän tavoite on ensi vuoden loppuun mennessä tuplata se miljoonaan. Ja jokainen, joka on nyt partneri tai aloittaa tänä aikana, pääsee niin kuin hillittömän kasvuun mukaan. 2035 tavoite 20 miljoonaa ja niin kuin alkuun sanoin 2050 tavoite 100 miljoonaa asiakasta. Silloin olisi se miljarditesti tehty. Maailma voi olla aika erinäköinen silloin, mutta mä tykkään tällaisen firman kanssa toimimisesta, jolla on selkeä, kirkas, iso visio tulevaisuuteen, koska se vaikuttaa kaikkien niiden tekemiseen joka ikinen päivä. Ja se näkyy myös meidän toiminnassa. Ajoitus on loistava, kaikki on valmiina, jotta me voidaan päästä noihin isoihin lukuihin. Meidän täytyy tietysti rakentaa iso ja löytää iso porukka, samahenkisiä ihmisiä, jotka haluaa viedä tätä missioa eteenpäin. Ja sitähän me tässä tehdään. Eli jos sitä resonoi sulla yhtään, niin ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Minä olen puhunut ja seuraavaksi mun äärimmäisen hyvä kollega, kenen kanssa mä olen 2011 loppuvuodesta, 2012 alkuvuodesta saakka päässyt tekemään yhteistyötä. Mun hyvä ystäväni suoraan Uukuniemeltä ja Savonlinnan kautta Helsinkiin tiensä löytänyt. Loistava kaveri, Crown Henri Rantanen, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Jos te olette niin kuin minä, niin osa kuunteli tätä silleen, että tämä kuulostaa hyvältä. Tuotteet on hyviä, testipohjaisuus, kaikki tämä business, suoramyynti. Mutta idea on siinä, että mun pitäisi myydä näitä tuotteita, ja sitten mä voisin ottaa edustajia mukaan, jotka myös näitä tuotteita, ja sitten se liikevaihdosta mulle maksetaan. Kuin hemmetti mä selitän tämän kaiken eteenpäin. 100 vuotta ennen kuin mä opin niin kuin kaiken tuonne, että ei tämä nyt niin hirveän nopeata voi olla.
Tämä oli mun ajattelu aikoina, kun mä niin suoraan myynin ajatuksen, kunnes mä ymmärsin, että, tai mulle kerrottiin ja näytettiin, että ei, tässä on selkeä malli, sun ei tarvi olla se superammattilainen, ja sun ei tarvi osata kertoa tästä yhtään mitään, mitä sä just näit. Vaan me ollaan tehty malli, miten kuka tahansa pystyy oppimaan tämän nopeasti, ja tämä lähtee skaalautumaan. Mun oma ura lähti käyntiin Chinsinon kanssa 11 vuotta sitten. Ja tilanne oli semmoinen, että mä olin ollut siinä vaiheessa kymmenkunta vuotta yrittäjä. Nyt mä olen ollut 21 vuotta yrittäjä. Ja mulla oli startup-yhtiö, joka omisti minut, minkä mä olin perustanut yhtiökumppanin kanssa. Mutta totuus oli se, että minä en omistanut sitä yhtiöä, vaan se yhtiö omisti minut. Aamu 8:00 ilta 8:00 toimistolla. Järkyttävä määrä riski lainaa takana, mitkä on kaikki taattu omalla nimellä. Niin kuin nyrkin kokoiset silmäpussit joka päivä, ja mä näytän nyt nuoremmalta, mitä mä näytin 11 vuotta sitten. Ja aivan saira stressi, elämän ilo kadonnut, semmoinen kävelevä kummitus ja zombi, ei vapaudesta tietoakaan, mikä oli alun perin se yrittäjyyden tarkoitus, ja mä mietin, että ei tässä pitänyt käydä näin, että mitä hittoa, musta tuli yrittää vapauden takia, mitä tässä on tapahtunut? Ja silloin mulle tarjottiin tätä Chinsinoa, ja mä sanoin, että ei pysty, ei kykene, ei ole aikaa, hirveä stressi muutenkin, tähän ei mahu yhtään mitään. Mutta ne tyypit pommitti mua 3 kuukautta, ja ne ei päästänyt mua karkuun, ja mä oon ikuisesti kiitollinen heille, että teitte näin, muun muassa Manu oli yksi niistä. Mutta se, mikä muutti mun tavallaan sen niin kuin käsityksen, ja mä olin valmis tämän kortin katsomaan, oli se, kun mä ymmärsin tämän firman asiakaspysyvyyden. Ne pystyi näyttämään numeroina, että hei, tämä on semmoinen suoramyyntiyhtiö, mikä ei pelkästään ne asiakkaat jatkaa tuotteen käyttöä, jos ne oikeasti kestää siellä asiakkaina, niin se tulee mulle kuukaudesta toiseen. Ja silloin mä voisin oikeasti olla vapaa. Mä voisin sitä rahaa pumpata takaisin siihen, sijoittaa siihen oman firmani vielä enemmän. Ja se oli se mun ajatus, että ei saa kyllä 5 tonnia rojalteja. Ja sitten mä mietin, että okei, 5 tonnia rojalteja, 5 tonnia siis palkkana tai bisneksestä nostettuna, niin täällä on 10 000 ihmisiä, jotka tekee sen. Ei siinä ole mun mielestä mitään ihmeellistä. 5 tonnia kuukaudessa. Sä voit tehdä hyvän uran, tienata 5 tonnia kuukaudessa. Monessa bisneksessä 5 tonnia kuukaudessa laskutusta, niin eihän se ole, niin kuin, eihän se ole vielä edes bisnes, jos näin voi sanoa. Mä nyt vähän liioittelen tässä, mutta saatte pointista kiinni. Mutta jos se on rojalttipohjaista, se on työstä riippumatonta. Kerran tehty työ tuottaa kuukaudessa toiseen. Niin se onkin sitten eri juttu. Ja esimerkkinä nyt vaikka tästä rojaltipohjaisesta tulosta, niin no, käytetään tätä 5 tonnia. Jos haluaa 5 tonnia vaikka nyt sijoittamisen kautta, niin yksinkertaisesti vaikka indeksirahastot, tai pelaat vähän osakemarkkinoilla, saat 6% vuosituoton, mitä indeksit monesti tuottaa. Ja se 6% vuosituotto vaatisi sen, että on 1 000 000 euroa sijoitettuna, 6% siitä on yhtä kuin 5 tonnia kuukaudessa, jos mun matikka meni nyt oikein. Joku voi tarkistaa, että menihän se näin. Ja mä mietin niin kuin sitä silloin, että pystyykö mä rakentaa tässä sellaisen liiketoiminnan ja bisneksen, että tämä tuottaisi 5 tonnia kuussa, joka tavallaan ei nyt ehkä suoraan voi verrata, mutta mun päässä oli silloin, että miltsi sijoitettuna, että voisiko mä rakentaa oikein semmoisen tilanteen vaikka 1,5 vuodessa. Ja se oli se, miksi mä läksin liikkeelle. Aika ei ollut tippaakaan, mä revin tunnin päivästä jostakin, minkä mä sijoitin tähän, ja sitten mä pääsin siihen mun tavoitteeseen 4 kuukaudessa. Ja se muutti niin kuin mun elämä aika vahvasti, ja sitten lopetettiin se meidän startupin pyörittäminen, ja silloin tästä tuli mulle se ydinbisnes. Nykyään mä myös valmennan paljon, mulla on tämmöinen valmennusfirma, ja jos ette vielä ole tutustunut, niin olen myös toinen perustaja suoramyyntipodcastissa. Tämä edellinen puhuja olisi toinen perustaja. Mä jauhoitan suoramyynnistä, mitä tämä on, mitä tämän pitäisi olla, miten tämä toimii, mitkä on tämän periaatteet. Mutta pointti tässä on se, että tämä pitää aloittaa oikein, että lähtee oikealla tavalla käyntiin, ja koko business on oikeastaan tällä sivulla. Meidän pitää miettiä, mikä on meidän tavoite, mitä me halutaan. No, alkuun tavoitteeksi kannattaa ottaa ne aloitusbonukset.
napata ne 2,5 tonnia sieltä kuleksimasta, ja kun sä mietit sitä, että okei, mitäs kaikkea se vaatii, niin jos sä pystyt mielestäsi menemään semmoiseen paikkaan ja kysymään itseltäsi, ja sä voit vielä antaa itsellesi tämmöisen takaportin, sä voit kysyä itseltäsi, että jos nämä tuotteet on tarpeeksi hyviä, no sehän selviää sillä, että mä otan ne itse käyttöön, tilaan sen aloituspaketin, jos ne on tarpeeksi hyviä, jos ne ei ole tarpeeksi hyviä, niin älä tee tätä, palauta kaikki, hitto, tee jotain muuta, mutta mä oon 100% varma, että sä päädyt samaan lopputulokseen kuin muutkin, ketkä on tänään ollut puhumassa, että nämä tuotteet on ihan pirun hyviä ja näitä niin kuin ilkeä esitellä. Jos tuotteet olisi tarpeeksi hyviä, saisinko minä tämän kaltaiselle tuotteelle testipohjaisen hyvinvointiterveystuotteita 4 asiakasta ja löytäisinkö mä 2 ihmistä, jotka haluaa tienata enemmän rahaa kuin tällä hetkellä? Se on se kysymys. Jos vastaus on kyllä, sä todennäköisesti pärjäät tässä. Sitten me lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä me mietitään meidän kontakteja, me priorisoidaan, kelle me tämä näytetään. Meillä on tietty tapa näyttää tämä idea ihmisille. Sitten me kutsutaan niitä tänne, missä me ollaan tänään. Tuu katsomaan syvemmin, mennään vähän syvemmälle tähän keissiin. Ihmiset tekee yleensä päätöksiä, onko se mukana vai ei, vai haluatko se olla asiakkaina. Ja sitten me ollaan rakennettu tietty koulutusmalli, koulutussysteemi, mikä takaa sen, että jokainen meistä oppii nämä vaadittavat tiedot ja taidot. No miksi Tinsino? Mulla se oli silloin se 5 tonnia kuukaudessa. Ei mulla ollut mitään semmoista isompaa, älytöntä syytä, että niin kuin, en tiennyt, mihin tämä voisi mennä, mutta mun päässä se oli 5 tonnia kuukaudessa muuttaa mun elämäni, niin jos mä saan sen rojaltipohjaisesti, niin mun stressi vähän niin kuin laskee, että haetaan se. Eli ei tarvii nyt välttämättä miettiä semmoista maailman syvintä elämäntarkoitusta tai mitä tämä voisi olla ja mitä tämä voi mulle mahdollistaa. Etkä sä edes voisi sitä miettiä, koska sä et ymmärrä tästä vielä hönkäsen pöläystä. Mutta sä ymmärrät, kun sä oot ollut 1-2 mukana ja sä näet, miten ne asiakkaat käyttäytyy, miten ne numerot toimii. Sitten me voidaan tehdä sulle konkreettinen toimintasuunnitelma, mikä ikinä sun tavoite onkaan. Me voidaan laskea se auki ja katsoa, miten me sinne päästään. Ja yksi ekstra juttu tässä on se, että suoramyynti kasvaa aina silloin, kun taloudessa menee huonosti. Ja tämä on niin kuin läpi maailman historian. Suoramyyntiala on ollut olemassa ja tämmöinen tavallaan tiimirakentaminen ja verkostomarkkinointi, niin tämä on ollut olemassa jo yli 100 vuotta. Ja tässä on nähty muutamat lamat matkan varrella ja taloudelliset kyykyt ja katastrofit, joka ainut kerta, kun taloudessa menee huonosti, suoramyynti menee katon läpi, koska tämä on pirun hyvä mahdollisuus. Mutta nyt tässä on ekstra juttu, mihin minä uskon, ja se on se, että tämä on tulevaisuuden tapa ostaa tuotteita. Koska kaikki on kuullut puhuttava tekoälystä. Tekoäly tulee ja vie työpaikat. No näin tulee tapahtumaan, ei kaikkia työpaikkoja. Ja sitten työpaikat tulee korvaantumaan totta kai. Mutta se, mitä tekoäly tulee tekemään, niin kun suurimmat ennusteet sanoo, että seuraavan 4-5 vuoden aikana, anteeksi, 2-4 vuoden aikana, sisällön määrä, mainonnan määrä tulee 10 000 kertaistumaan. Jos mietit paljon näitä tällä hetkellä mainoksia, kun menet sosiaaliseen mediaan, joku myy jotakin, joku tarjous, joku tuote, paljon näitä mainoksia, kun tuot telkkariin. Mä katson aika harvoin telkkaria, mutta nyt mulla on pari sarjaa, mitä mä katson siis TV:stä, en Netflixistä, enkä muualta, vaan TV:stä. Ja kun mä katsoin niitä, mä olin, että ei helvetti, anteeksi, että nämä mainokset vie enemmän aikaa, mitä tämä itse ohjelma. Että tämä on aivan sairasta. Ja tämä kaikki sisältö 10 000 kertaista, joka tarkoittaa sitä, että yrittäjillä on pirun iso ongelma ja isolla korporaatioilla. Ja se on se, että miten mä saan sen potentiaalisen asiakkaan huomion, koska on hirveä hässäkkä ympärillä ja informaatiotulva tappaa meidän aivot. Miten mä saan sen asiakkaan kuuntelemaan, että minulla on tuote, jonka sinä ehkä voisit haluta tai tarvita. Ja kukaan ei tiedä tätä. Miten se niin kuin tehdään tulevaisuudessa, mutta se, minkä mä tiedän, on se, että suoramyyntiyhtiöt tulee voittamaan, koska jos mä soittaisin Sannalle tai Manulle, ja mulla on joku hyvä tuote, ja ne on mun kavereita, ja mä soitan niille, että mulla on tosi kiinnostava tuote, sua tämä varmaan kiinnostaisi, niin se on pommin varma juttu, että Sanna kuuntelee. Mun ei tarvi vakuuttaa sitä yhtään mistään. Mä oon sen tuttu, mä oon sen kaveri, meillä on lämmin suhde, se on lämmin liidi, lämmin kontakti, mä saan hänen huomion. Ja tämä on kiinnostava juttu, koska mä vannon, että me tullaan näkemään seuraavan 20 vuoden aikana semmoisia suoramyyntiyhtiöitä, jonka liikevaihto on 10 miljardeja. Tällä hetkellä maailman suurimman suoramyyntiyhtiön liikevaihto on 8 miljardia, mikä on siis ihan järkyttävän iso firma. Ja se on tehnyt sen 8 miljardia jostain varmaan 60-luvulta lähtien.
ja me tullaan näkemään jättikokoisia suoramyyntiyhtiöitä sen takia, että nämä trendit on meidän puolella ja me saadaan asiakkaiden huomio. Ja se on yksi syy, miksi tässä kelkassa kannattaa olla mukana, koska tämä on tulevaisuuden yksi tapa ostaa. Ja toinen ihmisryhmä, joka tulee voittamaan influencerit, tulee voittamaan tosi isosti semmoiset influencerit, kello on semmoinen yleisö, ketkä oikeasti kuuntelee sitä influenceria ja sen viestiä. Influencerit tulee laskuttamaan aivan törkeitä rahoja tulevaisuudessa, koska niillä on yleisön huomio. Ne saa sen yleisön kiinni. Ja miten me tämä aloitetaan? Nyt kohta numero yksi. Lähdetään messiin, tilataan tuotteet, tehdään testit. Ja jos päädyt siihen, että no ei ollut niin hyviä tuotteita, mitä ne väitti, niin no ei se mitään. Se oli siinä sitten. Mutta mä en usko, että näin tapahtuu. Jolloin se seuraava askel siitä on se, että okei, ketkä on mun kontaktit? Ja nyt mietin näin, että tässä lukee 100 nimen lista. Tee hitto 10 000 nimen lista. Tee niin sairas lista kuin ikinä pystyt. No ehkä 10 000 oli vähän liioittelua, mutta 100 on minimi. 100 hengen lista, kaikki ketä sä tunnet. Mutta sä et todennäköisesti kontaktoimaan lähellekään niitä kaikkia, jos tämä seuraava menee nappiin. Sitten sä mietit ihan ensimmäisenä, ketkä on mun 5 parasta kaveria? 5 parasta kaveria. Soitat niille. Sovitaan niiden kanssa tapaaminen. Näyttää tämä idea. Ne on joko mukana, ne on joko asiakkaana, jos ne on kumpaakaan, ne on sun kavereita, ne haluaa todennäköisesti auttaa sua eteenpäin ja vinkkaa sulle kauppaa. Homma on lähtenyt käyntiin. Sen jälkeen perhe ja sukulaiset. No ne teillä, kenellä perhe on pahin ja painajainen, älä kerro niille ollenkaan, mutta ne, kenellä on niinku semmoiset normaalit välit perheenjäseniin, niin totta kai kerrot niille. Hei, tämmöisiä tuotteita, mä teen tämmöistä bisnestä, tämä on mulle uusi juttu, sieltä tulee todennäköisesti asiakkaita, ehkä edustajia. Sitten sä voit miettiä, ketä mä tunnen, ketkä jo käyttävät jotakin terveystuotteita, koska ne ymmärtää jo omekoitten hyödyn, ne ymmärtää vitamiinien hyödyn, ei niille tarvitse perustella, miksi näitä tarvitaan. Sinne me mennään sen testin kanssa. Mä tarjoan sulle testin. Nyt sekataan, onko ne sun supervitamiinit toiminut, mitä sä oot vetänyt jätiajat. He vaihtaa todennäköisesti brändiä. Hyvin suurella todennäköisyydellä, koska jo hirveän montaa brändiä markkinoilla. Me ei olla ainut, mutta me kuulutaan siihen kirkkaimpaan prosenttiin, ellei jopa promille. Niitä parhaita mahdollisia tuotteita, mitä markkinoilta löytyy. Me ei olla missään nimessä ainut, mutta me ollaan siellä ihan kirkkainta kärkeä, ja semmoisia brändejä ei niinku ihan hirveästi täällä ole. No sieltä meille tulee asiakkaita. Sitten sä voit miettiä vaikka, että okei, ketä pienyrittäjiä mä tunnen, ketkä työllistävät itsensä. 5 semmoista tyyppiä. No nyt sulla on 20 nimen lista. Otetaan heihin yhteyttä, sovitaan tapaaminen, näytetään tämä keissi, eikä ylimyydä, eikä tyrkytetä. Näytetään tämä idea. Tällä keissi, tämmöinen idea. Suurin osa tulee sanomaan, että no onhan tässä järkeä, mua kiinnostaa. Sen jälkeen sanot heille, että tämä oli ensimmäinen purasu, pohdiskele ja tuu tiistaina meidän tämmöiseen online-liiketoimintaesittelyyn. Siellä on joku hullu heilumassa ja kertomassa, että miten huikea juttu tämä voi olla. Kutsut ne tänne, täällä mennään taas vähän syvemmälle ja ihmiset tekee täällä monesti päätöksiä, että haluaa olla mukana vai ei. Tämä on mun mielestä tosi makeita, että me tehdään töitä kaikkialla. Löydetään semmoinen tapa, mikä toimii sulle. Onko se nyt sitten live-tapaamiset kahvilassa? Jos on, niin aivan mahtavaa. Live-kontakti. Musta tuntuu, että mä oon ollut 5 vuotta tämän hiton näytön takana niin kuin paasaamassa. On mahtavaa nähdä välillä ihmisiä livenä. Sä voit tehdä koko bisneksen livenä. Sun ei tarvitse käyttää minkäännäköistä ATK:ta. Tai sitten toisinpäin. Mä en halua nähdä ketään livenä. Mä haluan olla tehokas ja himasta käsin. Me voidaan tehdä läppärin välityksellä, puhelimen välityksellä, koko business. Tämä on se meidän myyntiputki ja koulutusputki. Ajatus on tosi yksinkertainen. Tämä putki kestää 3 kuukautta. Tämä hyppää tähän mukaan, käyttää putken läpi, 3 kuukauden päässä olet ammattilainen. Sä saat sanoa ne samat jutut, mitä Sanna puhuu, mitä Manu puhuu, mitä mä täällä paasailen. Sä osaat tämän kaiken. Tämän jälkeen sä oot todennäköisesti se tyyppi, joka auttaa muita. Sä esittelet tuotteita, sä kerrot bisneksestä, ehkä sä jopa koulutat tai valmennat, jos se on se juttu, mihin sä haluat mennä. Ja sitten me tuodaan sitä meidän olemassa olevaa tiimiä tämän putken mukana, ja kun he on käynyt tämän läpi, niin heistä on tullut ammattilaisia. Ja yhtäkkiä siellä tiimi alkaa olla 100 asiakkaita, ehkä 1000 asiakkaita, ja sä oot luonut rojalttipohjaisen tulon. Tämä ei missään nimessä ole helppoa, tämä on aivan raivostuttavan vaikeita joskus. Ja se vaikeus tässä on se, että meidän oma mieli, niin kuin kaikessa muussakin, niin se on se meidän paras kaveri ja pahin painajainen joskus. Mutta tämä ei ole helppoa. Helppoa raha ei ole olemassakaan. Tämä vaatii paljon, mutta se palkinto on sen arvoinen.
koska ei ole hirveän montaa juttua, mistä voisi oikeasti rakentaa työstä riippumattoman tulonlähteen, muuta kuin se sijoittaminen. Tässä on meidän tulevat koulutukset. Tässä nyt ei lue, mutta meillä on 24. tämmöinen Super Saturday, Super Lauantai, ensimmäistä kertaa meidän historiassa. Se järjestää Lahdessa. Jos olet nyt mukana bisneksessä tai hyppäät tänään mukaan, niin tuu Lahteen, liput maksaa 20 €. Se on koulutuspäivä, mikä on 12-17.00. Ja siellä me käydään läpi tätä tekniikkaa, että miten me tätä tehdään. Mitkä on ne oleellisimmat jutut, että me saadaan business nopeasti käyntiin. Ensi viikolla meillä on tämmöinen samanlainen liiketoimintaesittely. Siellä on puhumassa muun muassa Hirvosen Liisa. Liisa ymmärtää niin kuin ravinnosta mun mielestä kaiken mahdollisen, aivan käsittämättömän syvällä, että miten ravinto toimii. Liisa on mukana politiikassa, Liisa on ollut yrittäjä kauan, Liisa on tehnyt korporaatiossa duunia, Liisalla on ihan hillittömän hieno tarina. Liisa tulee puhumaan, Kiurun Pete, monialayrittäjä, kaveri täyttää kohta 60, näyttää 15-vuotiaalta, käyttänyt näitä tuotteita tosi kauan. Niin kuin uskomaton ammattitaito yrittäjyyteen liittyen. Sitten siellä on Pohjoisen Jari. Jari on ollut rakennusbisneksessä koko ikänsä, lähti tekemään suoramyyntiä, on nykyään taloudellisesti vapaa, yksi isompia johtajia tässä Zinzinossa. Niin, tämä on se pointti. Sun ei tarvitse opettaa tätä juttua ja näyttää tätä kaikkea kaikille. Se kuka sinut otti tähän mukaan, tai kuka on se sun niin sanottu sponsori, niin sun tehtävä on niiden sun kavereiden kanssa sopia tapaaminen. Se sun sponsori, joka sulle tän näytti, hänen tehtävä on tulla sun kanssa näyttämään tämä idea, ja sen jälkeen kutsutte ne ihmiset, että tämä business kiinnostaa, ensi tiistaina tähän meidän vastaavanlaiseen tapahtumaan. Sitten meillä on tämmöinen isompi eventti 18.5. koko päivän kestävä koulutuspäivä, ja tämä on viimeinen osa sitä meidän koulutusputkea. Pointti nyt tässä ehkä on se, tämä on hiton yksinkertaista. Tämä ei ole helppoa, mutta on yksinkertaista. Jos sulla on semmoinen olo, että on tässä järkeä, hyppää messiin, anna tälle vuosi. Mä tein silloin päätöksen 11 vuotta sitten, että mä annan tälle vuoden. Mä teen vuoden, katsotaan mihin se menee, ja vuoden päästä mä teen päätöksen, jatketaanko vai ei. Ja jos näyttää siltä, että mä en ole tyytyväinen, niin tulipahan kokeiltua. Että on sitä nyt tyhmempiäkin juttuja tullut tehtyä nuoruudessa, mutta tulipahan kokeiltua. No nyt on 11 vuosi menossa ja tuntuu, että nälkäisen kun kasvaa. Kiitos, että olit linjoilla. Laita sille ihmiselle viesti, joka sut tänne kutsu. Kerro hänelle, oletko mukana? Haluatko tuotteet testiin vai vieläkö pitää vähän miettiä pähkäällä? Jos olet, et pitää vielä vähän miettiä pähkäällä, mahtavaa, kirjoita sun kysymykset nyt ylös, kun tämä päättyy. Sovi hänen kanssa toinen palaveri, menkää niihin syvemmälle. Ja jos päätät lähteä messiin, toivon mukaan nähdään livenä ja anna tälle vuosi. Kiitos kaikille, nähdään ensi viikolla. Moi moi, tsemppiä viikkoon ja hyvää kevättä. Kiitos, moi moi.